Yks veto, kaks keinuu. En ollut ikin huomaamaton. Ajoin tallin, kun kytät antoi huntin sakko. Mä iskin kouran 2. Kun se on työpäivä, huomennakin kato. Pisti miettimiltä tää mun tulevaisuus. En mä mene takaperi, jos kadun nimeneni. Hei, silloinkin mä etenin. Älä tee mitä Toni ei tekis. Way back mä kumes nastoin. Nypin tiesi varmaks silti mikä homma ydin. Kylken tulevien lopulta hyrskytin. Mä duunasin mun ekan 09.